No niin, tässä on tämän Rautalankokokki-kirjan esittely, eli täällä on tämmönen hankerahalla tehty kirja. Ja täällä on erinäköisiä näitä osia täällä. Ja esimerkiksi tänne viestintä- ja mediaosaamiseen täältä löytyy sitten esimerkiksi täältä videon tekemistä löytyy tämmöistä jutskaa, eli siellä antaa niin tämmöistä ruoanlaitosta tai ihan mistä tahansa voidaan sitten tehdä videota. Ja täällä on mun mielestä mikä on hyvää, niin täällä on tämmöisiä video-ohjeistusta, eli mitä niin kuin mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Ja sitten on ihan tämmöinen kässäri sitten täällä, eli mihinkä sitten minkä näköistä pätkää tehdään sitten.